Seuraavana sitten siellä linjalla numerolla 19 Belgian paimenkoira Proventaan Laku, ohjaaja Tanja Lehto. Ace ry:stä valmistautui 20 mulla, 21 Jarttu ja 23 Nessa. Paimenkoira Proventaan Laku, ohjaaja Tanja Lehto. Ace ry:ltä valmistautui 20 mulla, 21 Jarttu ja 23 Nessa ja numero 22 siis pois. Tässä on ehkä kilpailun vauhdikkain. Todella hieno ohjaus vaikealla radalla. Näin. Ja 23 Nessa. Ja voin jo sanoa, että vauhdikas